jälleen juoksuradalle, jossa seuraava matka on starttaamassa ja kysymyksessä naisten 1500 metriä. Juoksijoita, osallistujia tälle matkalle riittää kyllä, kuten nähdään sieltä lähtölistan alapuolelta. Siellä on rata täynnä mailin osaamista. Ja suomalaisittain mielenkiintoista nähdä, millä tavalla muun muassa Heidi Eriksson, Sara Kuivisto tässä matkalla etenevät. Kovia ulkomaalaisiakin on mukana. Tässä numerolla 2 Slovenian Sonja Roman. Ennätys niinkin kova kuin 4.02.13. Kuluvalla kaudella toki Rahtusen verkkaisemmin mennyt 4.20.61. Jamie Jeeverin ennätys 4.17.73. 3 vuoden takaa. Ja sitten siinä Iko Falkenin Heidi Eriksson 4.25.52 kuluvalla kaudella. Ennätys 4.14.87 4 kesän takaa. Jelena Gobeleva ennätys 4.08.65, tällä kaudella 4.22.65. Jelena Gobelevallakin on yksi Venäjän mestaruus, ikää 27 vuotta. Ja tuo Heidin 4.25.52 kauden paras, se tuli Jämsässä. Ja myös varsin monipuolisestihan Heidi Eriksson on tällä kaudella on juossut 800 metriä ja 3 tonnia tuolla Keuruullakin tällä matkalla taittanut sekä hallissa sitten Mustasaaressa muun muassa 3 tonnia, joten erittäin monipuolisesta juoksijastahan on kysymys, kun näitä keskimatkoja juostaan ja puhutaan hänen kohdallaan. Sani Roman, Jelena Gobeleva, Heidi Eriksson, Jamie Jeever, Victoria Mitchell, australialainen mukana, Sara Kuivisto todella, Addie Bracy, Yhdysvallat, Rachel Johnson osallistuu nyt tälle matkalle niin ikään. Ja tässä näyttää, että Maggie Callahan, yhdysvaltalainen, nousee juoksun kärkeen ja pitää tässä vauhtia. Maggie Callahanin ennätys 4.28.25. Siinä hänen takanaan Jelena Gobeleva, venäjäläinen, numerolla 1 seuraa. Ja Sonja Roman, Slovenia, on tässä vaiheessa 3. siinä tuon pääjoukon ryhmässä. Ja tässä on niin paljon juoksijoita mukana, että jo tämä alkuvauhti on osalle juoksijoista ja urheilijoista tietysti liikaa, kun ihan tämän kaltaiseen vauhtiin kaikki eivät varmasti ole tottuneet. Myös Rachel Johnson numerolla 8 siinä pinkissä juoksuasussa on mukana. Rachel Johnson, 22-vuotias yhdysvaltalaisjuoksija, joka ennätys on 4.22.31 viime kesältä. Ja Rachel Johnson nousee siihen toisen jenkkijuoksijan Maggie Callahanin kantaan tässä vaiheessa juoksun kakkospaikalle. Ja sen verran tässä kyllä Callahan pitää vauhtia, että kuten jonon muodostelmasta voidaan päätellä, osalle tämä todella vauhti alkaa olla jo liikaa tässä vaiheessa ja ihan hyvännäköistä tahtia tässä mennään. Numerolla 2 Sonja Roman tarkkailee kylmän viileästi siinä, mitä muut tekevät. Ja siellä nähdään, kuinka tässä kuvaruudun vasemmassa laidassa myös Iko Falkenin Heidi Eriksson tarkkailen vielä, ei lähde aivan hulluttelemaan tuossa kärjen vauhdissa, kun 2 kierrosta eli 800 metriä on tässä matkaa vielä jäljellä. Ehkä yllätys on se, että Jelena Gobeleva, venäläinen, näyttäisi valahtavan kaiken aikaa taaksepäin tuosta kärjen takaa. Toki voi olla, että tietää juoksuvaihteensa niin hyvin, että pitää sellaisen hyvän tuntuman, koska eroa nyt ei sittenkään näytä tuohon kärkeen Callahanin jättäessä jäniksen tehtävät syntyvän lisää, joten hyvin Gobeleva vielä tarkkailee ja kilpailun johtoaseman nappaa tässä vaiheessa Rachel Johnson, jenkkijuoksija. Heidi Eriksson tässä ryhmässä nyt 2.4.6.7. on hyvissä asemissa yhä edelleen ja hänen takanaan sinisissä juoksuhousuissa matkaa taivaltaan Jelena Gobeleva, jonka ennätys on siis 4.08.65. Ja numerolla 8 edelleen Rachel Johnson tässä johtaa. Nyt tekee omaa ratkaisuaan Jamie Jeever, toinen jenkki. Nousee kilpailun kärkeen, kun kierrosmatkaa 400 metriä on jäljellä. Sonja Roman, häntä ei missään tapauksessa pidä sulkea pois tässä voittokamppailusta. Kello soi, viimeiselle kierrokselle lähdetään. Aika lyhyellä askeleella Jamie Jeever siinä juoksee, kun verrataan esimerkiksi hänen maannaiseensa Rachel Johnsonin, joka on juoksussa 2. Sonja Roman tällä hetkellä siinä 3. ja numero 7 Addie Bracy
lisää tätä kovaa yhdysvaltalaisvoimaa tässä juoksussa ja juoksuvoimaa. 3 jenkkiä tällä hetkellä kärjessä, koska siinä Brazy pystyy ohittamaan myös Sonja Romanin. Heidi Eriksson ottaa sieltä nyt juoksia toisensa jälkeen kiinni, ainakin pyrkii näin tekemään. On tässä vaiheessa juoksua nyt edelleen siellä 6.-7. voittokamppailu, se tulee olemaan hurja yhdysvaltalaistykkien kesken. Jamie Cheever on kuitenkin erittäin hyvä voimainen ja repii eroa siinä hänen maannaisensa. Ja näin on tässä kyllä asuinen jenkki tässä viemässä matkan voiton nimiinsä. 100 metriä matkaa maaliin. Cheever johtaa tässä vaiheessa. Pystyvätkö sitten muuten enää tähän vauhtiin? Eivät kyllä millään pysty vastaamaan. Jamie Cheever vie tämän juoksun nimiinsä. 2. tulee tässä olemaan Rachel Johnson. Johnson kyllä hyytyy pahasti. Jelena Kobeleva on jakanut voimansa hyvin ja on nousemassa jo 3. Katsotaan mitä tekee Eriksson. Erikssonin loppu on kertakaikkisen hieno. Kobeleva vastaan Eriksson. Taistelu 3. sijasta menee sittenkin venäläisjuoksijalle, mutta hyvän juoksun tässä tekee Heidi Eriksson, joka juoksee 4. Tekee kyllä ehdottomasti kauden parhaansa. Ennätysaikaan ei Erikssonin voimin tässä missään tapauksessa yllätä, mutta kauden parasta tällä tonni 5 matkalla Iko Falkenin Heidi Eriksson esittää. Yhdysvaltalaiskaksikko on tässä juoksussa vahva. Cheever vie sen niminsä. Siinä nähdään kuinka mukana Sara Kuivisto on myös aika hyvän loppuun saakka. Sitten Kuivistokin vähän ehkä kangistuu, tai sanotaan niin, että Kobeleva sekä Eriksson akselilla on sittenkin voimia tässä enemmän. Ja kamppailu on kova tuosta 3. sijasta. Kobeleva, Eriksson, Kuivisto. Ja sitten siellä todella yksi yhdysvaltalainen hyytyy pahasti ja näin tullaan sitten maaliin niin, että Eriksson on tässä juoksussa hyvissä asemissa lopulta. Todellakin 3. Näinhän siinä käy, koska sieltä yhdysvaltalainenkin hyytyy edeltä pois. Cheeverin voittoaika 4.16.01, Kobeleva 2, 4.19.08 ja kyllä Eriksson on 3, 4.19.13 tekee kauden parhaansa. Sitten Sara Kuivisto juoksun 4. ja Rachel Johnson hyytyy peräti 5. tuossa viimeisellä 50 metrillä.